No niin, pyykkäri työmaa taas. Täällä on uusi. Vetkohymyllä paikallaan. Sitten tuolla on uusi tefa laitettu ja, tai O-rengas tuonne. Se nyt oli pirun piukka kuulemma menemään. Ja tuossa on uusi tefa ja samalla sitten tänne nelivedon kartaani lähtöön. Uusi tefa. Niitä jos tämmöisessä vaiheessa niin pitää järkeä jättää vaihtamatta, kun kerran auki on, niin tuolla on uusi platta, pizzapaikalla ja vanha on tuolla. Tuolla pitäisi tuossa nyt tuppi kasaan. Otetaan vähän muutakin hommaa. Teutsista oli tankki pois ja siellä oli öljyvuoto tuolla, jos se nyt pitää ehkä, ei tiedä vielä. Tuolla noin tuon nousituksen lohko, niin siellä yhdessä kohtaa tuli öljyä. Niin muut ei päässyt käsi, tankki pyörä pois, tankki pois, rapu pois. Ja piti kaiken maailman hytin korvakkeen nousiinkin ottaa irti iskarin. Jees. Saa nähdä millain tuon ykkäri menee tosti läjään. Läjään. Se nähdään kohta. Jaa, koitetaan meneekö se paikalle. Pistääks toi huohotinverkko samaa reikää, mitä se olikin? Jaa. Kyllä se voi olla, että se on vähän tällä koskella. Tuuletaan oikein. Onkaan näin kutikarkassa. Otetaan vielä vähän. Mitäs siinä pänni päällä? Mä otan tuosta pyöräilyn moottorin. Noin. Mennään joku puoli tuntia. Kyllä tää ihan varmaan nyt jotain unohtuu välistä pois. Ei kai. Kyllä pakko oli tällainen. No siellä nyt onneksi on niin vähän liikkuvia osia vielä. Mikä se nyt oli se mopo? Kuinka on se loppu? Se vaan loppu. Ja toi. Isossa koneessa paikalla. Ei tuota ole. Ei ole sinun pyörinä. Joo. Jos helmet on ollut,
Se oli iso juttu. Mikä? Eikö tarvinnut jatkuvarttakin vähän? Niin. Sehän jatkuvarsi minun. Tuo puolella, Matti, yli lattialla. Ei ole vertakäsi. Ne ala-arvulkat tuli kans ihan perkeleistä. Jeps, siinä muuta enää johdot ja retkut ja litkut. Nyykkäri taas aika koossa.